Joo, tässä taas. Ylellä oli ihan mielenkiintoinen otsikko tässä, että Ruotsissa Ruotsin demokraatit ehdottaa, että kirjastossa lainaoikeus olisi vain Ruotsin kansalaiselle. No, kulttuuriministeri ei ollut kovin innostunut, että korosti, että kirjaston merkitystä on maahanmuuttajien kielitaidon edistäjänä. Okei, no onhan kirjallisuus hyvin tärkeä ja maailman tieto oli kirjastosta yhtäaikainen internettiä jossain vaiheessa. Onhan se edelleen. Mäkin käyn kirjastossa toisinaan ja lainaan kirjoja. Itse asiassa viime viikolla palautin pari kirjaa. Itse asiassa tällä viikolla sai just luettua. Mutta kumminkin. No, tässähän on sinänsä aika mielenkiintoinen aloite tässä vaiheessa, että Ruotsin demokraatit vetoaisivat siihen, että kaikki eivät maksa veroja hyvinvointiyhteiskunnan eteen. Okei. Eihän kaikki ihmisetkään pysty paikallisetkaan siihen maksamaan, mutta olkoon. Että tämä on siinä, että tämä koskisi kaikkia, tämä lainaoikeus, jopa ulkomaalaisia opiskelijoita ja jopa turisteja siinä, että tämä kulttuuriministeri pitää ehdotusta epämiellyttävänä ja merkillisenä. Täällä, että ei pitäisi kieltää keneltäkään kai oppimista siinä, tässä vaiheessa. Ja on äärimmäisen tärkeää olisi kirjasto kuulemma, että maahanmuuttajien ja turvapaikanhakijoiden ruotsin kielen oppimisen kannalta, että sanoo tämä kulttuuriministeri sinänsä tästä asiasta. Ja, niin, onhan tämä sinänsä ihan kai oikeassa tässä tapauksessa. Me jäin hetkessä miettimään niin. Yle teki tällaisen, niin kuin tämä löytyy Ylestä. Mutta kuten aina, kun mä oon kyyninen ja pessimisti, mitä jätetään mainitsemaan? Jos olisin niin kuin, yleisesti uskoisin tämän, niin voisi ehkä vähän outona, että mitä tämä Ruotsin demokraatit tollaisia puhuu. Mutta sitten kun mennään vähän no, oikeistolaisille sivuille, niin löytyy vähän mielenkiintoisempia juttuja, mitä Ruotsissa kirjastoissa tapahtuu. Eli täällä on silleen, että on tullut vähän sosiaalisia ongelmia ja väkivaltaisuuksia kirjastoissa. Ja useimmissa kirjastoissa katsotaan, että kehitys on mennyt huonoon suuntaan, että tappeluita, mekastusta, ynnä muista väkivaltaisuutta ja ynnä muita vastaavia. Ja naispuolisia kirjastohoitajia on vähän saanut Me Too-hoitoa sinänsä, että on hieman lähennelty vähän epämiellyttävästi sinänsä, että tämäkään ei ole kovin hauskaa sinänsä. Ja sitten nämä naiset kertoo, että, niin, että käytetään vähän, käydään kirjastossa ja päästään laajakaistaan alueelle ja sitten katsotaan kirjastossa aikuisviihdettä sinänsä, että kyllähän se kai ihmiskunnan tällaiset tapahtumat kiinnostaa sinänsä, mutta ei kirjastossa käy nyt ihan näitä tämän tyylisiä elokuvia ole tarkoitus katsoa tai pätkiä sinänsä, että tällä ei ole tullut siinä. Ja muistaakseni yksi arvio, että joku kuudes on kirjastossa työssä oleva nainen on joutunut vähän tällaisten lähentelyiden kohteeksi. Ja täällä on hieman esitetty kai muitakin asioita. Samoin siinä, että no, WC-käyntejä ja muita ja sitten lainasakkoja ei makseta ja että lainajat olisi niin pitkiä kuin kaikki haluaa, että sitten siitä tulee vähän rauhattomuutta. Ja jotkut sanoo, että jotkut ihmiset on lopettanut kirjastossa käynnin, koska no, tässä valitettavasti kyllä maahanmuuttajataustaiset miehet ja nuoret on niin kuin kirjastoon tullut viettämään aikaa ja ne on sitten vähän tehnyt vähän liikaa ääntä ja sitten syöty ja levitelty kaikkea, että tämä nyt ei kai hyvin epämiellyttävää ole. Mutta suhteutukaa mun sanomisiin niin epäluuloisesti, koska mä katson näitä oikeistosivuilta niin sanotusti ja voihan tää olla äärioikeisto, että nehän varmaan valehtelee sinänsä, että eihän tämä pidä paikkansa. Sinänsä, että tämä on vähän karua. Muistaakseni yksi aiempi juttu oli siinä, että ajateltiin, että pääsee kirjastokortilla vaan sisään, että sillä ja ovi auki. Mutta tietysti jotkut kyttää oven vieressä, kun joku menee, niin tulee samalla oven aukaisulla ja sinänsä, niin, mitä sitten tehdään? Ja tämähän on aika ikävä tilanne siinä vaiheessa, että kirjastot on joissain paikoissa Ruotsissa muuttunut aika karuksi paikalle. Muistaakseni joku juttu oli siinä, jossa kirjastossa oli oikeasti vartijoita jouduttu palkkaamaan. Kertoo, että vähän levotonta seutuukaan siinä vaiheessa. Ja vartijat oli joutunut pistämään jonkun vähän kuriin. Ja poliisi sanoi, että toimi asianmukaisesti. Ja videolla näkyy, että ne toimi, niin kuin, että ei syytettä nostettu. No, siitähän syntyi kauhean melu silti. Ja silti vaadittiin sekuritas sitä vartiointiliikettä kantamaan vastuu oikeuteen ja muita. Ja sitten kaikenlainen sotku yleensä sinänsä, että
olihan tämä alaikäinen 12-vuotias kai sinänsä joka tämä, mutta silti vähän aiheutti kai häiriötä liikaa, että vartijoiden oli pakko puuttua ja katsottiin, että vartijat toimii oikein, ainakin poliisi ja oikeuslaitos kai katsoi. Eli tässä on niinku tullut vähän mielenkiintoinen tilanne siinä, että jos sotketaan sinänsä, jotkut sanoo, että jotkut, no, laitapuolen kulkijat tai muita, kun niille asuntoina menee kirjastoon asumaan ja siellä sitten koko mielenkiintoisia kirjastoista mukavia lepopaikkoja ja niin poispäin. No, kirjasto on kai tiedonvaja ja muita vastaavaa, mutta en mä usko, että se siihen olisi tarkoitettu tässä vaiheessa. Eli ne on, jotkut puhuu, että tämä on jonkinlainen nuorison yleishuone sinänsä. Kyllä mä, ehkä kun mä olin lapsi, niin mä kai kuvittelin, että kirjastossa puhuttiin, että hiljaisuus, että ollaan hiljaa, ei häiritä muuta, että se on niin kuin tietyllä tavalla arvokas ja muita vastaavaa. Mutta kai se on nyt muuttunut, kun tietoa saa netin kautta halvalla ja muita, että nähdään jotain, että kirjasto on jotain muuta sinänsä. Joo, ja tietysti nyt kun tieto on saatavilla, niin kaupungitkin leikkaa kirjastoista tai muista, koska no, jostain on pakko ottaa se rahat alta, ettei tilanne pääse pahasti karkuun tässä vaiheessa. Mutta sinänsä tämä juttu kai osoitti siinä määrin, että Ylekin esittää vain sen tietyn kuplansa mukaan sen asian. Ja kannattaa aina, kun katsot, mitä valtamedia tekee, tai itse asiassa mikä tahansa media, katso, mitä jää mainitsematta. Ehkä se jää ihan vaan sattumalta, ehkä sä ajattelet, että jos on tärkeää tai muita vastaavia, vai onko siellä taustalla vähän enemmän, mitä ei mainita. Kaikki poliitikot tekee sitä, kaikki ihmiset tekee sitä, ja kaikki uutistoimistot ja muut vastaavat tehdään, että tässä ei ole mitään uutta auringon alla. Eli katsotaan ja ollaan kriittisiä. Tässä kaikki. Jatko.